Tuo 200 ei mikään vielä. Se palaa paremmin, se ilma kentää. Toimitaan tuolla. Reunamuosista menee ykkösiä. Menee paremmin tästä näin päältä kuin sieltä alta. Nyt ne on kaikki oikein. No. Seuraavaksi tiivistä. Eteenpäin sinne, että mä saan tän ohi tästä. Minkä ohi? No niin nyt. Niin päin. 60 vuotta taaksepäin. No niin. Ei siellä. Ei ole ohjurissa. Eikä. Sä siellä tänne taaksepäin sitä. Tätä kulmaa taaksepäin. Menikö nyt? Joo. Nyt on tiivistä istunut. Joo. Näin siis. Nää pitää ottaa pois. Se mahtuu nousee. Tämä pitää laittaa sen. Mä pitää ne letkuus. Voi työnnetä tuohon. No niin, nyt se on siinä. Jaa.
Jaha, koot käyttö. Kaikki. Kyllä se jonkun matkaa meni.